Terve teille taas jälleen kerran. Tässä nyt sitten taas vähän tonne päin. Terve teille, kuulkaas, vielä vähän, mutta ei voi kautta. Terve teille muuten sinne ruudun toiselle puolelle. Terve teille ja näin poispäin. Terve teille sinne ruudun toiselle puolelle ja... Niin ja tänäänhän on siis lauantai. Tänään on siis sunnuntai. Sunday. Tänään on siis sunnuntai. Ja sunnuntai 18.10.2020. Eli siis 18.10. on tänään. Ja sunnuntai. Näinpä näin. Ja niin tänään sitten muuten sikäli tämä viikonloppu oli sinänsä sikäli merkittävä sinänsä, että edellisen päivän eli tän 17.10.2020 lauantai eli eilen päivä. Jos katsotaan tätä videota, niin se on 17.10.2020 lauantai. Eli sitten rupeamme katsotaan. Se oli nyt tämän vuoden viimeinen semmonen virallinen päälähetys, koska ensi viikolla, eli siis lauantai 24.10.2020, niin silloin on vuorossa Halloween, niinku tämmösen Halloween, ja eli kello 20 alkaen kello 23 saakka minä vedän teille Halloween DJ Martix Halloween mix, eli miksaan teille niinku house ja trance musiikkia on Halloween melodia ja Halloween joo. Ja sitten niin se päättyy kello 23.00 ja sitten kello 23.30 kello 23.30 on luvassa taas sitten tämmönen toisen tiski, joka miksaus tämmönen kuin Halloween trap musiik dance mix. Joo. Näinpä näin. Ja tuota sitä rataa. Ja sitten sunnuntaina, elikkä sen viikon sunnuntaina, elikkä 25. lokakuuta 2020, elikkä 10. kuukausi. Niin silloin on sitten sunnuntain ohjelma tätä rataa. Sunnuntain ohjelmat vielä. Ja sitten marraskuuta, niin sitten Radio Dance pääkanava eli Radio Dance jää joulutauolle ja Radio Dancen jouluradio avaa äänensä sitten kello 00. Eli sitä rataa. Että sikäli näin. Ja myös näin. Mut sitten tähän päivään, mitäs mä tänään ajattelin tehdä, niin tässä mä katson täällä YouTubessa videoita, nyt on menossa Lapin reissu 1 2020 osa 3 Hailuoto, Oulu, Keminmaa, Haaparanta, Tervola, Tuulilasi, No Show. Katsotaan tätä niinku paljon. No, pasin. Tätä
Samalla kuuntelen Suplasta Hitmixin aamua. Näin. Mutta myös täällä on muitakin videoita, joista katselen. Ja sit tosiaan. Näin. Myös muitakin videoita katson täällä sitten. Siikainen muun muassa vähän, että millais olisi Lahden joulun avaus, niin sitten samana päivänä, kun jouluasumilla sytytään ne Lahden jouluvalot päälle, niin samana päivänä meikäläinen muuten sytyttää omat jouluvalot tuolla ja voi näyttää myös sitten. Ja laittakaa muuten kommentteihin, jos haluatte, että haluaisitteko tänä vuonna myös ton asennusvideon, eli siis, että mä kuvaan, kun mä laitan niitä jouluvaloja. Jos haluatte, niin kommentoikaa tonne ja tykätkää videota. Niin. Mä voin kuvata teille, jos on semmoinen fiilis teillä, että olisi kiva nähdä, niin mä voin sit kuvata teille semmoisen videon. Vai pitäisikö sanoa uunomaisesti, että semmoten videon. Sit sillä tapaa. Näin, mutta tällaista teikkoit siinä. Kiitos tästäkin tämän toisesta videohetkestä. Näitä ensi videossa.